Mä vaan mietin sitä, että sit se on kuriton yksilöliikkeessä karkaa uudestaan tonne, koska se muistaa ikuisesti. Se muistaa ikuisesti, että tuolla on namma. Laittaa ohjaajaa paikallaan. Se on varmaan terapeutissa. Mulla aina koira ei tule. Tesla ei tuu. Silloin silmä tulessa. Eikä. Joo. Just kun me eilen salareenattiin, niin sit se oli kiinni. Niin. Okei, joo. Se kyllä siellä. Miksi niillä on niin samanlaiset näyttää? Siis kun on siskoja. Onko? No siskoksia. Samasta pentueesta. Ja. Riinan äiti on Pekka. Ja se Riinan Tesla on niinku ainoa terveyteen. Niin. Kaikki muut on nivelrikkosi. Nyt mä unohdin taas katsoa se seuraavaa osasta. Meillä on aika iso kenttä. Kyllä tarkkoi mä näen jo mistä. Uimassa. Vetääkin pistallakin, kun siellä se iso lähtää. Niin kuin mä oon yrittänyt tehdä puutarhurin töitä, mutta kun silti tuolla on noita. Joo, mä just katselin, että miten Mä oon 3 viikkoa nyppinyt noita rikkaruohjaa tuolta. Mutta kato, ei tuolla päässä ole. Niin kun ne päätti siirtää tuota kehää, kato tonne 3 metriä tonne paikalle. Tää niinku teidän, mitä kaikki tässä on teidän seuran tehtiin? Eikö siellä ylhäällä, eikö sitä tolppaa ole enää siinä? Siis siellä on semmonen opasta. Ei oo mellu. Mä en tiedä mellu. Kääntyy sinne Fatserille päin oikealle. Vuosaaren satamasta. Siinä on ollut semmonen kyltti, mutta olisiko ne... Mellumäki, josta purettiin. Sitten Vuosaaren satamassa oli ratsia, jotka oli puhaltanut. Ihan great race. Aiotteko te sen tunnelin läpi ja kaikkea? Vitsi, te ootte käynyt kaupalla. Tie loppu kesken, kun meri tuli vastaan. Mutta siis eikö teidän navigaattori niin kuin sanoi, että käänny vasemmalle nyt? Pitkä Suontielle. No kun ei meidän navigaattori tuntenut Pitkä Suontietä. Eikä? Ei, ja sitten ei sitä Mellumäen kylttiä tullut koskaan. Se on kumminkin ihan ollut niin kuin yli 10 vuotta ihan virallinen tie. No joo, okei. Tuo pitää huomioida niin noissa... Se on turkulainen navigaattori. No on, se ei osaa. Heti kun tullaan Kehä 3 sisälle, niin ei niin hukka. Voi. Just kun rupes lahakkaamaan, niin piti... Markkaa ainakin kaikki eri äänenpainon variaatiot. Joo. Vaikka tuolla on tuo mun rakentama bussipysäkki, mutta se ei kelvannut. Niin halus välttämättä tehdä. Se on vähemmän ollut noin kiitisakki häiriöitä, se on ollut merkittävä. Kun tuolla reunassa ei tapahdu, no tuo ruutu on tuolla kulmassa. Ei tule erään kukkuja. Hyvähti. Ai niin, teillä olisi varmasti. Liike seis. Kiitos. Joo. Äsken. Merkki. Äsken. Jane. Oho! Teki nätin kaaroksen, jo vähän kauas. Hyvä. Niin se oli se niin. Vähän isommat kaarokset.
Ei ole muuten ikinä ennen ollut kahta sapea samaan aikaan samassa EVL. Oi oi, hyvä. Onko se voimaksi? Nyt mäkään nousis kyllä enää ton jälkeen. No niin. Se nousi hyvä. Hyvä. Saako ykkös? Aika hyvät pisteet ainakin tulee. Tosi hyviä. Ihan sikaa hyviä. On. Hyvä Marke!